varusteet kuntoon. Eli jos tarvit esimerkiksi matkasänkyä, niin otapa selvää, että minkälainen matkasänky on hyvä. Meillä on muun muassa sellainen telttamainen, joka suojaa myös malarialta. Siis siltä osin, että hyttyset ei pääse sinne niin pureskelemaan öisin. Ja me usein vaikka olisi oikea sänky olemassa, niin saatetaan Bella laittaa sinne just sen takia, että hyttyset ei yöllä mene sit syömään sitä eikä mitkään muutkaan itikat ja etteiset, muun muassa torakat tai mitkä noi mittarimadot, joita ollaan löydetty myöskin meidän Miika käsivarreltaan. Sitten on tietysti vaatetus kannattaa katsoa kuosiin, mutta vaatteitahan täältä niin kuin matkan varreltakin saa, kunhan vaan budjetillisesti sitten varautuu siihen. Niin. Mut sitten meillä on Bellalla on ihan oma UV-suojapuku. Joo, UV-suojapuku. Joo, niitä hankittiin 2. Ihan siltä, niitä ei täältä välttämättä löydy. Et ei sitten vaalea lapsi Skandinaviasta pala heti. Mut sitten Bellalla on oma reppu, joka on täys leluja. Ja ne on kyllä aika tärkeät olla mukana, niin että pysyy silleen viihdytysaspekti myöskin kuosissa. Ja ottaa vähän sekä hiekkaleluja että muita leluja. Mistä leluista olet Bella tykännyt, kun on ollut täällä mukana? Et tiiä. Onko piirustusjutut ollut kivoja? Ne on ollut kivoja ja niistä on paljon iloa monessa tilanteessa, niin kuin ravintolassa tai sit pitkillä junamatkoilla tai lennoilla tai missä nyt sitten ollaankaan. Nyt sä oot ihan kohta joo vettä. Niin, voin kaivaa tältä vettä. Mutta tuleeko sulle Miika vielä jotain juttuja, mitä kannattaa varautua tänne? No, lähinnä asenteista on kaikki kiinni, että oikea asenne kun on mukana, niin se on jo niinku puoli voittoa siinä vaiheessa. Vähän kannattaa miettiä, että miten ne päivälliset täyttää, että tosissaan jättää sinne sopivia rakoja. Sitten, että kaikilla on mukavaa ja kaikilla on aikaa tehdä niitä juttuja, joita haluavat tehdä. Näin on. Ja sitten varsinkin kun mennään perheyksikkönä, niin se on tärkeää, että kaikilla on niitä juttuja, tehdään niitä juttuja, mitä kaikki haluaa tehdä. Ja että jokainen saa sanoa sanansa siihen, niin jos tarve vaatii, niin sitten toinen vanhemmista jää lapsen kanssa ja toinen lähtee tekemään niitä juttuja, mistä itse tykkää. Sekin on ihan mahdollista, kun homma toimii. Joo, vaikea olisi koko perhettä ollut sukeltamaan viedä Valashan kanssa volittaa. No ei meitä ainakaan, Bella ei saisi siis viedä sinne, mutta se kyllä lähtee jossain vaiheessa vielä sukeltaa ihan kovasti. Joo, hyvät uimavehkeet. Snorklauskamat me ollaan ostettu Bellalle Suomesta, koska se on vähän parempi laatuisia kanssa. Mut muuten, joo. Ei muuta kuin oikealla asenteella kannattaa lähteä, kannattaa ottaa vähän selvää paikoista. Kannattaa vähän miettiä, että miten liikkuu ja missä viettää aikaa ja kuinka usein vaihtaa paikkaa. Se ei ole lapsen kanssa myöskään ihan sellainen itsestäänselvyys, että pystyt menee ihan niin kuin 2 päivässä 4 kohdetta tyyppisesti niin kuin aikuiset ehkä pystyy. Että vähän sellaista malttia mukaan siihen hommaan. Varaudu oikein, katso, että vakuutukset on riittävät. Käy rokotuttaa itses. Mieti, että mitkä ne varusteet on, mitä sä tarvit sinne. Vaunujahan meillä ei ole niin kuin mukana enää 4-vuotiaalle lainkaan. Ja muutenkaan meillä ei näillä matkoilla ollut kuin itse asiassa kantoliina yleensä. Mennään sellaisissa kohteissa, että siellä ei niin kuin vaunuilta yhtään mitään. Tutustu lapseesi. Tiedä, kenen kanssa olet lähdössä matkaan. Hyvä siitä tulee. Siinä varmaan niin tärkeimmät. Nyt me ehkä mennään sitten vähän pitää seuraakin tuolle meidän lapselle. Niin me tehdään. Vuoden vanhemmat. No niin, nauttikaa matkoista. Ei muuta. No niin, moi. Moikka!